Niin, nyt on sitä äänessä ylilääkäri Upu Elonsalo ja minun tarkoituksenani on kertoa teille nyt tästä influenssarokotustoiminnan suunnittelusta ja influenssarokotusten toteuttamisesta tällä kaudella 2020-2021. Ja tässä esityksessä käsittelen ihan sitä rokotustoiminnan suunnittelua ja asianmukaisen rokotustoiminnan järjestämistä. Puhun myös jonkun verran kunnan vastuusta kansallisen rokotusohjelman rokotusten toteuttamisessa, influenssarokotteiden jakelusta ja sitten rokotusten kirjaamisesta ja tiedonsiirrosta. Rokotustoiminnan suunnittelussa tulee ottaa huomioon useita eri asioita ja ehkä yksi tietysti ihan keskeisin asia on, että rokotustoiminnasta vastaa aina lääkäri asetuksen mukaisesti. Jos siellä sosiaali- tai terveydenhuollon toimipisteissä annetaan rokotuksia, niin nämä rokotteet ja rokotusten järjestäminen on huomioitava siinä toimipisteen lääkehuollon suunnitelmassa. Ja tämä rokotusvastuulääkäri huolehtii siitä, että siellä toimipisteessä se rokotustoiminta suunnitellaan moniammatillisesti ja tämä rokotusvastuulääkäri myös vastaa siitä, miten se rokotustoiminta siellä järjestetään. Tämä moniammatillisuus tarkoittaa sitä, että siellä on useampi eri ihminen tekemässä sitä suunnitelmaa sille rokotustoiminnalle. Ja tuohon noihin violetteihin pampuloihin oikeastaan kuvattu näitä rokotustoiminnan eri osa-alueita, jotka kaikki tulee huomioida siinä, kun sitä toimintaa suunnitellaan. Ja nämä vastuut pitää olla hyvin määritelty, ohjeistusten täytyy aina olla ajantasalla ja kaikilla niillä rokotustoimintaan osallistujilla niin on oltava se omaa tehtävänkuvaa vastaava ajantasainen tieto ja taito. Sitten mitä ei saa unohtaa, niin on se viestintä. Että oli sitten kyse sen rokotustoiminnan tämmöisistä erilaisista osa-alueiden niin kuin sisäisestä viestinnästä tai sitten rokotustoiminnan niin kuin ulkoisesta viestinnästä, jos vaikka rokotusten järjestelystä viestitään kansalaisille tai näin, niin se viestintä on ihan erittäin tärkeä ja se tulee olla mukana tätä rokotustoiminnan suunnitelmaa. Tähän ohjeita tähän rokotustoiminnan asianmukaisen järjestämiseen niin olemme keränneet näitä THL:n infektiotaudit ja rokotukset sivustolle ja ne löytyy sieltä tietoa rokotuksista osiosta. Et meillä on ihan erikseen sellainen pääsivu rokotustoiminnan suunnittelusta ja järjestämisestä. Sitten siellä on sen lisäksi tällaiset alisivut, joissa kerrotaan rokotusten järjestämisestä kunnassa ja sitten ihan joukkorokotustenkin järjestämistä varten on meillä erilliset ohjeet siellä. Tätä kysytään meiltä myös aika paljon, että kuka saa rokottaa, ja asetushan määrittää tätäkin, eli STM-asetus tosiaan sanoo sen, että rokotuksen pistoksena saa antaa vain lääkäri ja asianmukaisen rokotuskoulutuksen saanut terveydenhoitaja, sairaanhoitaja tai kätilö. Ja tähän mukaan luetaan myös sairaanhoitajina laillistetut ensihoitajat, jos heillä on asianmukainen rokotuskoulutus. Ja se, mitä rokottajan tulee osata ja hallita, niin on määritelty tarkemmin tuolla THL:n infektiotaudit ja rokotukset sivustolla. Ja samalla tämä THL:n tekemä määrittely niin määrittää myös sen, että mitä siihen rokottajan asianmukaisen koulutuksen, mitä sen tulisi sisältää, minkälaista osaamista sillä koulutuksella tulisi varmistaa. Ja tämä rokotusosaaminen on laaja käsitellä, että se pelkkä se pistososaaminen ei riitä. Me olemme luoneet yhdessä ammattikorkeakoulujen kanssa, eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen asiantuntijat ollaan oltu mukana luomassa tämmöistä valtakunnallista rokotusosaamisen koulutuskokonaisuutta. Ja tämä on ollut käytössä nyt tutkintojohtavassa koulutuksessa tuolla terveydenhoitajien, sairaanhoitajien ja kätilöiden koulutuksessa jo tuolta vuodesta 2015 ja ruotsinkielinen versio vuodesta 2017. Tämä on tarjolla lähes kaikissa suomenkielisissä ammattikorkeakouluissa ja sen lisäksi kaikissa ruotsinkielisissä ammattikorkeakouluissa, on siis siellä ihan OPSEissa mukana, eli kuuluu siihen nykyään niin kuin tavallaan terveydenhoitajan, sairaanhoitajan tai kätilön tutkintoa tekevän henkilön koulutukseen. Nykyisin noin 2-3 000 opiskelijaa vuosittain suorittaa tämän valtakunnallisen rokotusosaamisen perusteet opintojakson ja noin 400-600 opiskelijaa suorittaa myös tällaiset syventävät opinnot.
Tämä valtakunnallinen rokotusosaamisen koulutuskokonaisuus niin soveltuu myös tämmöiseen täydennyskoulutukseen. Se on tämmöinen verkkopohjainen työn ohessa suoritettavissa oleva koulutuskokonaisuus, jonka laajuus on tässä mainittu. Ne perusteet on tämmöinen 2 opintopisteen laajuinen ja syventävä on 1 opintopisteen laajuinen. Ja täydennyskoulutustarjonnassa tämä on tällä hetkellä Metropoliassa ja Noviassa. Ja tämä koulutuskokonaisuus, niin siinä se nimenomaan se perusteet opintojakso on suositellut siten, että se kattaa kaikki ne semmoiset rokottamisen perusosa-alueet, jotka rokottajan tulee osata ja hallita. Ja tämä perusteet opintojakson suorittaminen hyväksytysti toimii ensisijaisena näyttönä sellaisesta asianmukaisesta teoreettisesta rokotusosaamisesta, jota rokottajalta asetuksessa edellytetään. Ja perusteet tietysti on hyvin tärkeät, mutta sen lisäksi totta kai täytyy osata sitten myös tämä rokottaminen käytännössä. Ja sitä varten tietysti sitten nämä opiskelijat, jotka suorittaa tätä perusteita siellä ammattikorkeakoulussa, niin harjoittelee myös sitten ihan sitä rokottamista käytännössä ja joko siellä koulussa tämmöisessä lähiopetuksessa tai sitten siellä kentässä, kun lähdetään niille harjoittelujaksoille. No tästä perusteista vielä sen verran, että tätä perusteiden suorittamista ei tarvitse vaatia sellaisilta terveydenammattilaisilta, terveydenhoitajilta, sairaanhoitajilta ja kätilöitä tai miten nyt nimenomaisesti terveydenhoitajilta ja sairaanhoitajilta, jotka ottaa täällä Suomen maassa valtaosan rokotuksista, niin jotka ovat jo pitkään toimineet rokottajina ja hallitsevat kaikki sen rokottamiseen liittyvät osa-alueet. Sitten yksi sellainen huomio vielä, että tämä valtakunnallinen rokotusosaamisen koulutuskokonaisuus on nyt sitten aivan eri asia kuin luovin loppu. Ja tätä me myös kysytään tosi paljon, että kuka saa antaa niitä influenssarokotuksia ja mitä sitä osaamista pitää olla, jos influenssarokotuksia antaa. Ja että voiko se työnantaja niin kuin siirtää minut vaikka tekemään influenssarokotuksia, että mitä silloin pitää osata. Ja kyllä influenssarokotusasioita voi opiskella siellä ihan paikallisesti. Et se on ihan hirvittävän tärkeää, että kunnolla sitten osataan se asia. Eli ne omat ajantasaiset tiedot sekä siitä rokotteista, että rokotuksilla ehkäistyvistä taudista, ja tässä tapauksessa siis influenssataudista, niin se on tärkeää. Pitää tuntea ne jälkitaudit, komplikaatiot, kaikki tällaiset asiat. Ja erityisen tärkeää on tuntea juuri ne rokotevalmisteet, joita siellä omassa toimipisteessä sitten annetaan. Että niiden antotavat, annokset ja antoaikataulut ja vasta-aiheet ja varotoimet ja mahdolliset haittavaikutukset. Siitä pitää tietysti osata tuntea tämä, että mitä asioita nyt siellä kansallisessa rokotusohjelmassa niin kuin influenssarokotusten suhteen kuuluu. Eli että näitä tämmöistä kohderyhmittäistä, kohderyhmien tunteminen ja tämmöinen on totta kai ihan tärkeää. Ja sitten se rokotusten merkityksen niin kuin ymmärtäminen yksilö- ja väestötasolla, että mitä hyötyä niistä influenssarokotuksista on. Ja pitää pystyä keskustelemaan, antaa ohjeita rokotteisiin, rokotuksia näihin tähän influenssarokottamiseen liittyen. Ja sitten tietysti täytyy osata käsitellä näitä influenssarokotteita ja rokotusvälineitä oikein. Pitää tuntea säilytys, hävittäminen, asetetiikka ja tietää kaikki tämmöiset rokottamiseen ja rokotusturvallisuuteen liittyvät perusasiat. Ja pitää osata antaa niitä rokotteita asianmukaisesti oikealla rokotustekniikalla. Ja pitää pystyä myös ohjaamaan sitä rokotettavaa tai hänen huoltajaa vanhempaansa siinä rokotustilanteessa. Ja pitää myös osata sitten kirjata ne rokotukset oikein. Hyvin tärkeä osa sitä rokotustoiminnan suunnittelua on se, että siellä on myös suunniteltu tämä rokotteiden oikea varastointi kuljettamisesta aina sinne säilytyslämpötilaan asti, eli kuljetusten vastaanottamisesta ja tästä, niin rokotteitahan on aina säilytettävä 2-8 asteen lämpötilassa. Tämä on rokotteiden teho ja laadun kannalta erittäin tärkeää, että niitä säilytetään oikein ja käsitellään oikein sen kuljetuksen ja varastoinnin aikana. Jos niitä käsitellään väärin, niin on riski, että se rokote menettää tehonsa osittain tai ihan kokonaan. Ja kaikki rokotteethan on herkkiä, mutta sitten nämä eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia sisältävät rokotteet on erityisen herkkiä. Ja tässä nyt kiinnittäisi huomiota siihen, että influenssarokotteista tämä Fluence Tetra, eli se lasten nenäsumutrokote sisältää näitä eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia ja ne ovat lämpöherkkiä. Eli tuossa on vielä muistilapuksi laitettu, että sekä kuumuus että kylmyys ovat huono asia rokotteille ja erityisesti jäätyminen niin tuhoaa rokotteen. Ja meillä on kokonainen iso osio tästä rokotteiden oikeasta käsittelystä, siellä infektiotaudit rokotukset sivustolla tehty
terveydenhuollon ammattilaisten toimintaa auttamaan sinne. Siellä on vastaanotosta ja säilytyksestä, siellä on itse rokotteen säilyvyydestä ja säilytysvirheistä, siellä on rokotejääkaapin lämpötilan seurannasta, siellä on rokotteiden hävittämisestä ja sitten tosiaan sitä ihan kokonaisuudessaan sitä käsittelyä siellä. Ja nyt tässä tapauksessa korottaisin tätä, että se rokotustilauksenkin vastaanotto on oikeasti sovittava. Että sen vastuuhenkilön, joka on sovittu siellä toimipisteessä, että kuka on vastuuhenkilö rokotteita vastaanottamaan, niin hänen tai hänen sijaisensa tulee olla paikalla ottamassa niitä rokotteita vastaan. Ne ei saa jäädä lojumaan sinne jonnekin huoneen lämpöön tai nurkkaan odottamaan, että joku niille jotakin myöhemmin sitten tekisi. Ja se rokotejääkaappi, niin se on hyvin tärkeä asia, että siinä tietysti on kaikki ne lämpötilaseurannat ja tällaiset, mutta sen lisäksi se rokotejääkaapin sisältö on tarkistettava säännöllisesti ja ne käyttöpäivältä vanhentuneet rokotteet on hävitettävä asianmukaisesti. Että joka ikinen vuosi, kun influenssarokotukset alkaa, niin THL:lle tulee kentältä kysymyksiä, jotka koskee sitten sitä, että rokotettavalle on annettu edellisen kauden influenssarokote. Et nyt viimeistään niin pitää tarkistaa ne jääkaapit joka ikisessä paikassa, jossa niitä rokotuksia toteutetaan. No sitten tästä kunnan vastuusta rokotusohjelman toteuttamisessa ja näiden influenssarokotusten toteuttamisessa. Et kuntahan vastaa kansallisesta rokotusohjelman rokotusten toteuttamisesta ja kyllä kunta ja kuntayhtymä voi tehdä yhteistyötä yksityisen palvelun tarjoajien kanssa silloin kun katsoo, että siihen on tarvetta sen kansallisen rokotusohjelman toteutusten niin kuin varmistamiseksi mutta tai palvelutarjonnan lisäämiseksi, mutta sitten pitää muistaa, että sitä rokotettavalta itseltään ei saa periä maksua siitä kansallisen rokotusohjelman kuuluvasta rokotteesta, ei vastaanottokäynnistä, ei rokotuksen kirjaamisesta eikä tiedon siirrosta. Jos rokote annetaan tämmöisen muun maksullisen palvelun yhteydessä, niin kunnan tulisi huolehtia, että asiakkaalla on aina semmoinen yhtäläinen mahdollisuus saada se rokote myös maksutta, siis sellainen asiakas, joka kuuluu kansallisen rokotusohjelman influenssarokotusten piiriin. Rokotteita käytetään rokotusohjelman mukaisen kohderyhmien rokottamiseen. Se on ihan keskeistä, että muistetaan, että meillä on ne kohderyhmät tässä influenssarokotuksissa, että rokotteet oikeasti myös riittää sitten näille kohderyhmiin kuuluville. Ja rokotukset kirjataan asianmukaisesti sellaiseen potilastietojärjestelmään, josta tieto sit kertyy sinne rokotusrekisteriin. Kunnan pitää myös huolehtia siitä, että jos käytetään yksityistä palveluntarjoajaa tällaisen influenssarokotusten toteuttamiseen, niin kunnan tai kuntayhtymän on tehtävä tämmöinen sopimus, jossa eritellään, että mitä rokotuksia, minkälaisia näitä influenssarokotuksia nyt tämä yksityinen palveluntarjoaja sitten antaa ja miten sitä rokotusohjelman toteuttamisen tarkoitettujen rokotteiden käyttöä seurataan. Myös sitten pitää sopia etukäteen siitä rokotteiden jakelu- ja sairaala-apteekin ja lääkekeskuksen valvontavelvoitteisiin liittyvistä kuluista. Ja kansallisen rokotusohjelman rokotuksia, niin influenssarokotteitakin, niin niiden tilaaminen ja jakelu sekä kulutuksen seuranta on ihan hirvittävän tärkeää. Että näitä rokotuksia varten hankittuja rokotteitahan tilataan sieltä rokotelähettämöstä, mutta ei sieltä kuka vaan saa tilata niitä, eli THL:n rokotelähettämöstä voivat näitä influenssarokotteita tilata vain kunnan, kuntayhtymän tai sairaanhoitopiirin sairaala-apteekit ja lääkekeskukset. Ja nämä kansallisrokotusohjelman rokotteet toimitetaan sitten näihin sairaala-apteekin tai lääkekeskuksiin maksutta THL:n sopimuslääkekaupan varastosta. Ja sitten puolestaan nämä kansallista rokotusohjelmaa toteuttavat terveydenhuollon toimintayksiköt tilaa sitten nämä tarvitsemansa rokotteet sitten oman alueen sairaala-apteekista tai lääkekeskuksesta. Et esimerkiksi yksittäinen terveydenhoitaja ei voisi todellakaan sitten tilata rokotteita suoraan THL-rokotteen lähettämöstä. Ja sitten siellä pitää olla tarkkana kuin porkkana, että jos tilaajana on yksityinen palveluntarjoaja, niin tämä lääkekeskus ja sairaala-apteekki ei saa toimittaa rokotteita, eli on varma, että tässä on kyse sellaisesta toiminnasta, joka on niin kunnan tai kuntayhtymän kanssa sovittua rokotustoimintaa. Ja nämä lääkekeskukset ja sairaala-apteekit vastaavat tästä paikallistason ohjeistuksesta ja valvonnasta liittyen siihen rokotteiden jakeluun, kuljettamiseen, vastaanottamiseen, säilyttämiseen ja hävittämiseen. No, rokotteiden tätä
kulutusta ja hävikkiä todella on sitten seurattava, että se, et sekä nämä rokotuksia toteuttavat tahot, että sitten sairaalat tekee ja lääkekeskukset, kuten on tehtävä tätä rokotteiden kulutuksen seurantaa, eikä näitä influenssarokotteita saa tilata yli tarpeen. Et ei nämä kansallisen rokotusohjelman rokotteet ole ilmaisia ja pienistä puroista tulee se iso virta, että joka vuosi meillä joutuu tavallaan hukkaan valtava määrä influenssarokotteita. Tässä näkyy vähän tämmöistä hävikkitilastoa edellisiltä kausilta, että kolmelta edelliseltä kaudelta nyt. Ja kuten näette, niin kun me vertaamme tätä toimitettuja annoksia, mitä on toimitettu sairaalapteekkiin ja lääkekeskuksiin, kuinka paljon rokotusrekisteriin on kirjattu annettuja annoksia, toki muistaen, että me emme saa sinne kaikkia rokoteannoksia, kuinka paljon sitten siellä on sairaalapteekit ja lääkekeskusto on ilmoittanut näitä hävitettyjä annoksia, niin tästä voidaan niin kuin laskea tämmöinen kadonneet rokotteet määrä. Ja niin kuin huomaatte, niin tämä on ihan merkittävä määrä. No tuosta kadonneiden rokotteiden joukosta, varmasti on esimerkiksi henkilöstön sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten rokotuksia osa, koska näitä rokotteita saa myös käyttää tähän pykälän 48 mukaiseen niin kuin rokottamiseen näitä influenssarokotteita. Eli tässä niin kuin menee kaksi asiaa päällekkäin, että menee kansallinen rokotusohjelma ja pykälän 48 mukainen tämmöinen rokotustoiminta. Ja sitten toki näitä rokotteita toimitetaan myös puolustusvoimille, niin menee opiskeluterveydenhuoltoon ja aikaisemmin ei olla saatu esimerkiksi YTHS:ltä välttämättä niin kuin noita rokotustietoja, mutta nämäkin on korjaantumassa onneksi pikkuhiljaa. Ja sitten sinne yksityiseen terveydenhuoltoonkin on valunut rokotteita. Mutta tämä on ihan hirveän tärkeää, että ymmärretään, että tämä kakku on aika iso, tämä kadonneiden kakku, ja se vaikeuttaa kyllä sitten sitä seuraavan kauden niin kuin rokotteiden, niin kuin rokotusten hankintojen suunnittelua. Ja yhtä lailla sitten jakelua ja näin. Eli näitä influenssarokotteita annetaan niin laajalti eri toimipisteissä, niin nyt on hyvä jo aina siellä kauden alussa ruveta miettimään, että millä tavalla me itse siellä kukin taho, joka rokotuksia toteuttaa, niin millä tavalla seurataan sitä tavallaan rokotteiden käyttöä. Koska THL seuraa tätä rokotteiden tarvetta ja me käytämme sitä tietoa muun muassa nyt seuraavien kausien hankintojen tueksi. Ja sairaala-apteekkien ja lääkekeskuksien täytyy kerätä sitä tietoa, koska he lähettävät niitä rokotteita eteenpäin. Myös sairaala-apteekille ja lääkekeskukselle on se tieto ihan hirveän tärkeää siinä omaan tulevan kauden taas suunnittelussa ja seuraavan kauden suunnittelua. Eli nyt me keräämme entistä tarkemmin sit sieltä sairaala-apteekkeiltä ja lääkekeskuksilta sitä tietoa, että kuinka paljon on laitettu eteenpäin ja mihinkä eri tahoihin kansallisen rokotusohjelman toteuttamista varten hankittuja influenssarokotteita on annettu. Ja sitten myös sitä hävikkiä. Eli tavallaan tämä ketju täytyy saada sinne, että mitä sinne menee, niin myös täytyy saada sitä, että paljonko sieltä on loppujenlukkaudessa sitten niin kuin hävitetty, paljonko on jäänyt jäljelle käyttämättä. Ja nämä sairaalatekit ja lääkekeskukset on tässä hirveän keskeisessä roolissa, mutta siellä rokottavissa tahoissa niin täytyy myös ymmärtää, että nyt tätä seurantaa tehdään paljon tarkemmin, että pitää olla valmius niin kuin tarjota sitten sitä tietoa sieltä niistä käytetyistä annoksista ja hävikin seurannasta. No sitten ihan tästä influenssarokotteiden jakelusta tällä kaudella. Ylipäätänsäkin me on hankittu tässä viime vuosina yhteensä, siis kun laskee rennosmurrokotteet ja pistettävät rokotteet yhteen, niin yli 1,7 miljoonaa rokoteannosta. Ensimmäiset rokotteet toimitetaan sairaanhoitopiirien sairaala-apteekeille ja suurimmille lääkekeskuksille ja sen jälkeen sit pienemmille lääkekeskuksille. Ja tällä jakelujärjestyksellä me pyritään helpottamaan sitä suurten sairaala-apteekkien ja lääkekeskusten rokotejakelua kuntiin sekä jouduttamaan sitten kaiken kaikkiaan niin kuin rokotusten aloittamista. Ja tämä on hyvin tärkeää, tätä rokotuksia toteuttavien tahojen ja sairaala-apteekkien ja lääkekeskusten se yhteistyö, että kun rokotteita jaetaan siitä suuri määrä lyhyessä ajassa, että se saadaan kauhean niin kuin sujuvaksi se toiminta siellä, ja että se tämä palikka pitää myös olla siinä rokotustoiminnan suunnittelun vaiheessa mukana, että se sairaala-apteekkien ja lääkekeskuksen edustaja mukaan siihen suunnitteluvaiheeseen jo, että heidän kanssaan tehdään sitä yhteistyötä.
että he ovat kyllä siinä keskiössä, siinä paikallisen jakelun suunnittelussa ja järjestämisessä. No ylipäätänsä tämän influenssarokotusjakelun nopeuttamiseksi, koska jaetaan niin massiivinen määrä rokotteita, niin THL tekee tämmöisen jakelusta tämmöisen suunnitelman, joka aina lähetetään tässä syksyisin lääkekeskukselle ja sairaanhoitajille arvioitavaksi siinä elo-syyskuussa, ja sitten tavallaan siitä se sitten käynnistyy. Me tiedotamme sitten siinä vaiheessa oikeasti rokotteiden jakelu alkaa. Tällä kaudella on hankittu siis 1,7 miljoonaa annosta pistettävää Vaxcrep-tetrarokotetta, ja nämä rokotteet siis saapuu Suomeen useassa eri erässä tämän syksyn aikana. Tämä ensimmäinen osa näitä pistettäviä rokotteita niin jaetaan sairaalaapteekeille lääkekeskuksille lokakuun puoliväliin mennessä, ja jakelussa on huomioitu edellisen kauden kattavuutta ja hävikkitietoa alueittain, eli sitä jakamista on suunniteltu sillä lailla, että on myös katsottu siis näitä tietoja ja rokotuskattavuutta rokotusrekisteristä ja hävikkitietoa asioita yhdistetty siihen suunnitelmaan. No sitten se varsinaisesti sit se seuraava rokoteerän toimitus sairaalaapteekin tai lääkekeskuksen on sitten ja tästä ensimmäisestä jaosta sitten 3-4 viikon kuluttua. Ja Vaxcrep-tetrarokote, eli pistettävä rokote, tulee tämmöisessä esitettyssä ruiskussa 10 kappaleen pakkauksissa, ja pitää muistaa ja huomioida se, että pakkauksessa ei ole neuloja mukana. Fluenssa-tetran nenäsuuntarokotteet puolestaan, niin ne saapuu Suomeen myös useassa tai parissa erässä ja pari viikkoa myöhemmin kuin Vaxcrep-tetrat. Tätä rokotetta on hankittu se 116 000 annosta. Myös nenäsuuntarokote tulee näissä 10 annoksen pakkauksissa. Ja tässä rokotteessa on aina hyvä huomioida se, että tällä nenäsuuntarokotteella on lyhyempi kestoaika kuin pistettävällä rokotteella. Meille tuleva ensimmäisenä jaettava suurempi erä vanhenee jo tässä vuoden vaihteessa, eli se pitää sieltä käyttää ensiksi alta pois. Ja toinen erä on sitten vähän, se on puolta pienempi kuin se ensimmäisenä jaettava erä, ja se vanhenee sitten silloin helmikuun alussa. Eli tavallaan tämän nenäsuuntarokotteen käyttöaika on sitten siitä, kun on vaan saatu se sinne kentälle, niin sitten tuonne asti tällä toisella erällä. Ja tämä ensimmäinen erä nenäsuuntarokotetta pyritään jakamaan sairaalaapteekeille ja lääkekeskuksille marraskuun alkuun mennessä. Ja myös tämän rokotteen siinä esisuunnittelussa ja jakelun suunnittelussa on huomioitu edellisen kauden rokotuskattavuus kullakin alueella. Ja hävikkiasioita myös. No, sitten ihan tästä käytännön järjestämisestä, että jokainen, tätä on meiltä jo paljon kysyttykin, mutta että totta kai se on näin, että se koronavirustilanne voi vaihdella syksyllä eri puolilla Suomea hyvinkin eri tavalla. Ja nyt tämä paikallinen toiminnan suunnittelu on ihan varmasti haasteellisempaa kuin koskaan aikaisemmin, koska se tilanne voi muuttaa nopeastikin siellä eri alueilla. Ja tästä täytyy vaan olla sitten niin, että pitää suunnitella suunnitelmia niin, että suunnitelmia voi joutua muuttamaan. Eli kyllä se haasteellista tulee olemaan. Kun suunnitellaan siellä nyt paikallisesti niitä rokotusten järjestämistä, niin kannattaa tietysti ottaa huomioon se koronavirukseen liittyvät ajantasaiset kansalliset ja paikalliset viranomaisohjeet. Eli sekä ne kansalliset että siis paikalliset, ja tarkoitan nyt tämän avitason viranomaisohjeet, jotka koskevat ylipäätänsä erilaisten tilaisuuksien järjestämistä. Tästä diasarjasta menee linkki tuohon tämän hektiseen ohjeeseen, ja tämä linkki pidetään aktiivisena myös siellä meidän influenssarokotteen pääsivulla. Eli siellä on tämmöistä samanlaista pampuloitua ohjetta kuin mitä näette tässä näissä videoissa, niin sieltä pääsee myös tähän ohjeeseen. Ja nyt jos koska aina on ollut tärkeää, että sitä toimintaa suunnitellaan yhdessä, mutta nyt jos koska on ihan huikean tärkeää, että siellä on sitä toimintaa suunnitelmassa alueen tartuntatautilääkäriä, siellä on muut tartuntatautien torjunnasta vastaavat, myös ne henkilöt, jotka vastaavat, niin kuin, että minkälaisia resursseja voidaan käyttää toimintaa, eli käytettävissä olevista resursseista päättävät ihmiset, ihan ne käytännön työn suorittajat, ja sitten tämä sairaalaapteekkilääkekeskuksen edustaja olisi kuulolla myös tähän ja osallistuisi tähän suunnitteluun mukaan. Ja sitten siellä joudutaan nyt entistä tarkemmin miettimään, minkälaisia kaikenlaisia tiloja ja toimintoja on käytettävissä, minkälaisia yhteistyökumppaneita kullakin alueella on ja miten niiden avulla sitten pystyttäisiin parhaiten järjestämään se tehokas ja vieläpä sitten tarpeen mukaan muuntuva ja hyvin nämä erilaiset kohderyhmät eri keinoin tavoittava rokotustoiminta. Ja heti jo siinä niin kuin mietittävä sitä, että miten se
paikallinen ohjeistus saadaan sinne kansalaisten tietoon, eli se viestintä nousee hyvin tärkeäseen osaan. Nyt ihan tämmöisenä yleisellä tasolla voidaan sanoa, että kun me tiedotetaan siitä jakelun alkamisesta ja rokotteet alkaa tippua sinne kentälle ja niitä tulee sinne, niin ihan siitä hetkestä lähtien saa alkaa antaa niitä rokotteita. Voisi antaa niin kuin koko syksyn ja talven taas, vähän niin kuin viime kaudellakin, että se venyy sinne pitkällekin, niin pistettäviä pystyy antamaan todella pitkälle. Kyllä sitä ajanvaraukseen perustuvaa toimintaa kannattaa painottaa. Vastaanottokäynnin yhteydessä sujuvasti siinä ohessa järjestetty rokotus on yksi konsti, että kun ihmiset käy muuten jotakin terveysasiaa hoitamassa, niin sitten siinä yhteydessä annetaan se rokote. Monet alueet on jo vuosikausia käyttänyt terveydenhoitajia ja sairaanhoitajiksi opiskelevia, jotka on ollut suureksi hyödyksi tässä rokotusjärjestelyissä. Ja sitten kyllä tämmöisillä ajanvarausjärjestelyillä on mahdollista koordinoida myös joukkorokotustyyppistä toimintaa, että me ymmärrämme, että eri alueilla on hyvin eri tasolla ehkä nämä digitaaliset härpäkkeet olemassa ja mahdolliset järjestelmät, mutta uskoisimme, että myös tämä koronavirus on tuonut sellaista kehitystä sinne, että erilaisia systeemejä on varmasti niin kuin kehitetty ja vieläkin varmasti pystyy innovoimaan asioita. Ja sitten joukkorokotustilaisuuksia varsinaisesti ei ole niin kuin kielletty, mutta täytyy aina muistaa, että silloin täytyy huomioida se kunkin alueen tilanne. Ja jos näitä joukkorokotustilaisuuksia pystytään pitämään, niin ne on kyllä kuitenkin, nyt jos ajatellaan kansalaisten rokottamista, ne on paras ajoittaa aikaisintaan sinne marraskuun lopulle, jotta sitten kaikissa niissä rokotuspaikoissa on kuitenkin sitten jo se riittävä määrä niitä rokotteita. Ja ihan erillisen dian laitoin nyt tänne, että se rokotusjärjestelyihin liittyvä, se paikallinen tiedottaminen on entistäkin tärkeämpi, jotta sitten ne kansalaiset, ne ihmiset siellä kullakin alueella tietää, että milloin ja mistä minä nyt tähän kohderyhmään kuulunana saan sen mun maksuttoman influenssarokotteen ja että mitä erityisiä paikallisia ohjeita siihen järjestelyihin sitten liittyy. Ja kyllä tätä kyselytulvaa voi hillitä aktiivisella ja tämmöisellä ajantasalla ihan monin eri kanavin tehtävällä viestinnällä. Ja sitten ehkä näin vielä sanoisin, että vaikka meillä on joka vuosi jäänyt rokotteita tavallaan vähän plakkariin, niin kyllä tänä vuonna on täysin myös mahdollista, että rokotteista tulee niin sanotusti kova kysyntä. Mutta sitten pitää muistaa, että ensisijaiskunnan velvollisuus on huolehtia siitä, että ne varsinaisiin kohderyhmiin kuuluvat saavat sen rokotuksen. Ja sitten jos niinku rokotteita on, niin lähipiirin rokotukset niin keskitetään, kuten aikaisempinakin vuosina, erityisesti näihin 4 ryhmään, jotka oikeastaan tuossa Hannan esityksessäkin tuli käytyä läpi. Ja sitten meillä olisi tämmöinen pieni toive, että me tiedetään, että rumpa on kaikkinensa, mutta että tämä jääkäkoulutussuoja-asia, tässä on jo jotkut alueet tätä tehneetkin tässä viimeisen pari vuotta, että kun meillä tuossa taannoin muuntui tämä aikuisten jäykkäkoulutustehosteiden antoaikavälit, niin on niinku hyödynnetty sitä influenssarokotuskautta siitä, että saadaan niinku annettua influenssarokotuksia niinku 4-5 ja 6-5 ja sitten 6-5 vuoden iän vielä jälkeenkin. Koska moni 65-vuotias hakee sitä influenssarokotusta, niin tämä on nyt se hetki, milloin voi myös aina muistaa tarkistaa sitten sen jäykkäkoulutussuojan, että onko se kunnossa vai ei. Ja meillähän on kaikkea tätä viestintämateriaalia itse tähän jäykkäkoulutuksesta ja jäykkäkoulutusrokotuksesta niin kuin viestimiseen. Että on tämmöistä esitteidiä ja infonäytölle ja kuvia somekanaviin. Ja tässä on vielä koostettuna se, että et jos vaan mitenkään on mahdollista, niin ihan rutiinisti voisi ajatella, että kun 4-5 tulee vastaanotto, niin aina tsekataan, että hei hetkinen, että onko sulla jäykkäkoulutussuoja kunnossa. Samoin kuin 65-vuotias tulee influenssarokotusta hakemaan, niin katsoo, että onko se suojakunnossa 65-vuotiaille annetaan aina ja 4-5-vuotiaille annetaan aina se jääkäkoulutustehostikin. Ainoa mitä siinä pitää huomioida, että se väli siihen edelliseen tehosteeseen tulee olla minimissään se 2 vuotta. Ja muilla aikuisilla niin samalla voi aina katsoa ja miettiä, että onko tehosteesta, että jos edellisestä rokotuksesta yli 20 vuotta aikaa, niin silloin sen jääkäkoulutustehosteen saa antaa. Ja sitten tietysti unohtamatta ihan näitä 65+ ikäisiä, eli anna tehoste, jos edellisestä rokotuksesta on yli 10 vuotta aikaa, että he kuuluu sellaiseen ryhmään. Ja nämä rokotukset on tosiaan sitten maksuttomia sille ihmiselle. Ja tarkempaa ohjeistusta löytyy taas se THL:n verkkosivuilta. No niin, sitten ihan viimeisenä tähän rokotustoiminnan
järjestämisen ja toteuttamiseen liittyvä palikka, joka on ihan ääretärkeä, niin on se rokotusten kirjaaminen ja sitten tiedon siirto. Se rokotusten kirjaaminen on lakisääteistä ja tämähän on tietysti totta kai osa myös laadukasta rokotustoimintaa, mutta ihan lain mukaan niin asetus sanoo, että rokotukset tulee kirjata sinne potilasasiakirjaan. Ja käytännössä katsoen nykyään, kun valtaosassa paikoista ja isoissa paikoissa etenkin tietysti ja julkisessa terveydenhuollossa niin on tämä sähköinen tietojärjestelmä, niin sinnehän ne tietysti sitten laitetaan, samoin kuin yksityissektorilla. Ja asetushan määrittää ihan tasan tarkkaan, että mitä siitä pitää niin kuin kirjata siitä rokotuksesta, ja nykyisinhän tämä on sitten tätä rakenteista kirjaamista, että sitten saadaan ne tarvittavat asiat myös sitten niin kuin kirjattua lainmukaisesti, plus että sitten saamme myös kerättyä sitä rokotustietoa. Ja tässä kirjaamisessa on tosiaan tärkeää tämä rakenteinen kirjaaminen ja se, että rokotteen eränumero kirjataan sieltä rokotepakkauksesta. Että se rokotepakkauksessa on se Suomessa käytettävä virallinen eränumero. Että osavalmistajista voi merkitä siihen ruiskuun tai injektiopulloon tai ampulliin niin rokotteen valmistuserät, joista sitten pakataan annoksia usealle eri maalle, mutta että otetaan aina sieltä rokotepakkauksesta. Ja tämä tiedon siirtymisen niin kuin edellytys on, että tämä rokotustapahtuma tilastoidaan avohimon edellyttämällä tavalla. Ja meillä on tarkemmat ohjeet tähän rokotusten kirjaamiseen ja tilastointiin siellä infektiotaudit ja rokotukset -sivustolla. Että siellä on ihan oma erityinen osio tästä rokotusten kirjaamisesta, näistä linkkeistä sinne pääsee. Ja sitten siellä on myös tämmöinen usein kysyttyä osio sitten rokotusten kirjaamisesta. Ja kyllä me tiedämme, että siellä on niitä haasteita, on erilaisia potilastietojärjestelmiä ja kirjaamiskäytänteitä, on rokottajien ja rokotuspaikkojen hyvin tämmöinen laaja kirjo, rokotteita annetaan päivän aikana vaikkapa kotisairaanhoidossa ja sitten kirjataan erikseen järjestelmiä, on vaihtuvia työntekijöitä, on opiskelijoita, potilastietojärjestelmiin liittyviä päivityksiä, tietokatkoja, tiedonsiirrossa potilastietojärjestelmien vaihtumisia. Että on sellaisia kirjaamisen haasteita, mutta ja niitä voi sitten taklata sillä, että on hyvä se paikallinen koulutus, on se perehdytys siihen kirjaamiseen ja on huolellisesti suunniteltu, vastuuhenkilö kouluttamiseenkin on nimetty. Säännöllisesti kerrataan sitä kirjaamista, että miten se pitääkään tehdä. Uudet työntekijät muistetaan aina perehdyttää tarkkaan ja että on oikeasti ne kirjaamisesta ne ihan ne kirjalliset kuvalliset ohjeet siellä toimipisteissä. Ja sitten jos jotain muutosta tapahtuu potilastietojärjestelmässä, niin muistetaan päivittää ne ohjeet ja taas tehdään uudelleen kouluttamista, jos tulee sitten muutoksia siihen tilanteeseen tai käytettävään potilastietojärjestelmään. Tai sitten, että on ihan havaittu puutteita kirjaamisessa ja tilastoinnissa tai tiedon siirrossa, että niihin reagoidaan. Ja tämä on tosiaan tämä sähköinen rakenteisesti kirjattu tieto, niin se on perusta sille tiedon käyttämiselle, että tiedot olisi kaikkien käytettävissä samassa muodossa ja kaikki järjestelmät ymmärtäisivät sen tiedon samalla tavalla. Ja tämä huolellinen kirjaaminen ja se kattava tiedonsiirto potilastietojärjestelmistä mahdollistaa sitten sen rokotustietojen tallentumisen sinne sekä potilastiedon arkistoon että sitten valtakunnalliseen rokotusrekisteriin. Ja tässä näkyy oikeastaan tämä kaksi eri putkea. Eli meillä on ne potilastietojärjestelmät tässä kuvassa merkittynä. Sitten meillä on se valtakunnallinen rokotusrekisteriputki. Ja ne tiedot perustuu siihen avohilmotietopoimintaan. Ja sen avulla tehdään sitä rokotuskattavuuden seurantaa, rokotusten hyötyjen ja mahdollisten haittojen arviointia ja rokotushankintojen suunnittelua. Ja sitten meillä on tätä kantapalveluihin liittyvää asiaa, eli sieltä terveydenhuollon potilastietojärjestelmän kautta niin ne rokotustiedot on terveydenhuollon käytettävissä potilastien arkistossa, ja sitten myös tämä oma kansalainen voi katsoa omia terveystietoja, kuten niitä annettuja rokotuksia sieltä omakannan kautta. Ja tosiaan kannattaa säännöllisesti tarkistaa, että myös se tiedonsiirto toimii. Ja yksityisten palveluntarjoajien tulisi nyt liittyä siihen avohilmotietopoimintaan. Tällöin vältytään sitten tuplakirjaamiselta, että saadaan tiedot kätevästi valtakunnalliseen rokotusrekisteriin myös. Ja tämä asianmukainen edellytys, kirjaaminenhan on edellytys myös sille, että sitten tämä ihminen itse tosiaan löytää ne tietonsa sieltä kantapalvelusta. Ja myöhemmin, kun sinne on tulossa tämä rokotusten tämmöinen koontilehti, niin kätevämmin näkee niitä annettuja rokotuksiansa. Ja tämä on tärkeää, tämä tämmöinen jatkuva se oman niin kuin kirjaamisen ja tietojärjestelmien niin kuin
tarkistaminen. Et siellä on vastuuhenkilö myös, joka sitten niin kuin aika ajoin aina tarkistaa sitä oman potilastietojärjestelmän tilannetta. Ja sitten tämä paikallinen seuranta on tosi keskeistä, jotta voidaan ehkäistä niitä tietokatkoksia ja korjata tilanne ajoissa, jos sitten tiedonsiirrossa havaitaan se katkos. Ja tämä tiedon kulku niin kuin sen rokottajan, paikallisen sovellusasiantuntijan ja ohjelmistotuottajan THL välillä, niin se on hirveän tärkeää, että tehdään niin kuin yhteistyössä tätä, että aina vaan paremmaksi saadaan tätä rokotusten kirjaamista ja tiedon siirtoa. Ja tällä hetkellä se on niin, että rokotusrekisterin kertyy tietoa vielä ensisijaisesti siis julkisesta perusterveydenhuollossa annettuista rokotuksista. Nyt sitten aina entistä paremmin alamme saada rokotustietoja myös täältä yksityisiltä palveluntarjoajilta ja erikoissairaanhoidosta. Eli tilanne on muuttumassa, mikä on tosi hyvä asia. Eli tätä avohjelmatiedonkeruuta lainataan parhaillaan sinne yksityiselle sektorille ja työterveyshuoltoon. Ja sitten meillä on totta kai siellä puolella vielä tehtävää, ja vielä on tehtävää etenkin sitten tässä erikoissairaanhoidossa annettujen rokotusten tiedojen kirjaamisessa ja tiedonkeruussa. Ja iso opas on asiasta, eli kaikki hilmot samoissa kansissa, opas on olemassa. Ja THL:llä kokonainen avohilmotiimi on työskentelee ja useampi ihminen myös sitten nyt rokotusrekisterin puitteissa tämän asian tiimoilla. Ja näitä rokotustietoja sitten todella hyödynnetään siihen rokotuskattavuuden seurantaan. Meillähän on nämä interaktiiviset rokotuskattavuuskartat, ja josta pääsee tosiaan, niin kuin Hannakin esitteli, niin katsomaan niitä valtakunnallisia ja alueellisia kattavuuksia. Ja meillä on kokonainen oma osio siis influenssarokotusten kattavuudelle, ja se on siellä influenssarokote-osion kohdalla siellä meidän verkkosivuilla. Ja tietysti sitten tosiaan rokotteiden teho- ja turvallisuuden seurantaan käytetään näitä rokotustietoja ja sitten siihen ihan siihen kansallisen rokotusohjelman kehittämiseen ja rokotehankintojen suunnitteluun. Ja tässä vaan näkymä siis tästä meidän, mitä me tuotamme sitten ulos tietoa. Viime kauden tiedot ei vielä ole tuolla julkiverkossa. Hanna näytti omassa esityksessä meidän sisäisestä rokotusrekisteristä otettuja snapshot-kuvia, mutta kyllä sitten vaan heti kun meillä on mahdollista, niin laitetaan se viime kausikin tänne. Ja kannattaa muistaa, että semmoinen niin kuin tavallaan, että kun ei saada kaikkia tietoja sinne rokotusrekisteriin, niin silloin se kattavuus näyttää matalemmalta kuin mitä se oikeasti on. Että tavallaan niin kuin se antaa pikkusen, voi antaa pikkusen virheellistä tietoa. Ja senkin kantilta se olisi kauhean tärkeää saada ne kattavasti ne rokotustiedot sitten rekisteriin. Ja tässä näkyy vielä vaan sitten ihan teille niin, että siellä nimenomaan siellä influenssarokoteosiossa, siellä meidän verkkosivuilla, niin on erillinen, me luodaan aina uusi tämmöinen annetut influenssarokotukset kaudella. Ja tämä on vaan stillkuva viime kauden jutusta, mutta siinä ihan siinä yläosassa sitä sivua, punaisella on rinkulannut tuohon, niin löytyy semmoinen linkki, missä pääsee niin kuin tämmöisiin, mikä on tuohon oikealle sitä vähän kopsattu sitä, niin, eli tavallaan ihan luettelua terveyskeskuksittain niistä kausi-influenssarokotusten määrästä. Ja tämä on semmoinen taulukko, joka meillä päivittyy sitten kauden aikana viikoittain, eli sitten näette sieltä, että miten se teidän tieto niin kuin sieltä lähtee tulemaan, että minkä verran te näitä eri ryhmiä olette siellä sitten rokottaneet tai yhteensä kaikkiansa. Ja nämä on nyt sellaisia työkaluja, mitä te voitte itsekin käyttää siellä kentällä, että jos jossain niin kuin näyttää sieltä, että ei hetkinen, mehän ollaan annettu jo paljon enemmän näitä rokotteita kuin mitä täällä näkyy, niin siinä vaiheessa voi niin kuin herätä asiaa ja olla yhteyksissä niin kuin THL:n päin ja kysellä, että mistä voisi olla nyt kyse, että nyt ei niin kuin asiat päivity. Ja samoin sitten nuo kurvat näkyy sitten, että kun kausi käynnistyy, että miten sitten annettujen rokotusten määrät lähtee nousemaan, että siinä on sitten nämä eri ikäryhmät lapsista ja ikäihmisistä sitten esiteltynä. Joo, eli tämä rokotustietojen laatu ja kattavuusasiat on tämmöistä saumatonta yhteistyötä tämmöisen neljän eri tahon yhteistoimintaa. Muistutan vielä, että meillä tosiaan nämä esitteet ja materiaalit on influenssarokotuksista, ja että meillä löytyy siis suomenkieliset materiaalit teidän työn avuksi ja ruotsinkieliset materiaalit, ja te olette niitä saaneet taas tälle kaudellekin tilata. Julisteita ja esitteitä ja sitten muuta, mitä meillä on siellä teille avuksi, niin kannattaa muistaa se usein kysyttyä influenssarokotuksista osio siellä meidän verkkosivuilla.
Ja sitten kannattaa muistaa nämä meidän koulutusmateriaalit, että kaikki koulutusmateriaalit, niitä saa käyttää paikallisiin koulutuksiin. Ja sitten tuossa on vielä ihan muistilappuna, että mistä se meidän koulutuskalenteri niin kuin löytyykään, niin se on siellä meidän etusivullamme oikealla alareunassa nostoboksissa, ja tuohon on vielä ottanut tämän infektiotaudit ja rokotukset etusivun näkyville ja punaisella rinkulla. Nyt pitää rullata siinä omalla tietokoneen näytöllä vähän alaspäin, ja löytyy sitten nämä meidän ajankohtaiset verkkokoulutukset, ja tuotakin kautta pääsee sitten eteenpäin. Näin, kiitos minun puolestani.